päivää. Terve. Terve, tervetuloa. Merille. Merille lähetään. Mulle on sanottu, että Ruffen kyydissä pärjää ja silloin siellä opetetaan sailoriksi. Eli niin kuin 8 tunnin päästä mä oon merimies. Mä voin sanoa, että meillä tuulee aika reippaasti vielä. Aha, no niin, sä aloitit heti tuolla hyvällä. Seikkailu on hauskaa. Nimenomaan. Kohta lähetään. Tästä lähetään. Yes. Vaan yes. Alo, miten menee? Hyvin. Oho, täällä on vähän keliä. On vähän joo. Aallokkoa jo. No. Olo on ruhtinaalinen. Hyvä, hyvä. Entäs Suski? Eka kertaa purjevedessä, joo, niin? Siis on ollut. Nyt tää alku on mennyt hyvin ja kivaa ja ollaan vielä selvitty. Aurinko paistaa ja tyynisää. Hyvin menee muuten. Joo, kiitti. Ollaanko me kurssilla? Joo. Hyvä. No niin, täällä aletaan lähestymään Porkkalan selkää ja vielä mennään koneella. Nyt toi tuuli kääntyi tonne etelään ja kohta saadaan purjeet ylös. Aika rennoissa fiiliksissä täällä mennään. Susanna on tuolla keulakannella nautiskelemassa ja Alo on tuolla ruorissa. Joppe on sisällä tekemässä ruokaa myöskin, eli kohta tehdään tämmönen pieni pussiruoka-ateria tässä ja sitten sen jälkeen niin Porkkala selällä ja purjeet ylös. Olitko ollut aikaisemmin vesillä? En purjehtimassa. Melonnuo on. Alo Tallinnasta suosittelee. Just on syöty ja sitten ollaan tulossa kohtsillään Porkkalan selälle ja herra Kippari sanoi, että sitten laitetaan noi purjeet ylös, onko se reivaamista? Se on just päinvastoin, eli reivatessa niin pienennetään. No perhana. Aika mielenkiintoinen sana toi reivata. Jotkuthan myöskin tanssii sen mukaan. Aa, joo, niin kyllä. No, meillä on kohta sitten Porkkalan selän jälkeen reivit. Hyvin menee. Joppe, nyt ollaan ajamassa purjevenettä, täydet purjeet päälle Porkkalaselällä. Miltäs nyt te tuntuu? Vaikeampaa tää on kuin mä kuvittelin, mutta ihan sika hauska. Siellä se inko näkyy edessä. Oli ihan tosi kivaa. Kyllä. Rento reissu. Saatiin vähän kaiken näköistä moottoria, purjehtimista ja... Joo. Ja tietoa ja fiilistä. Ja sitten se, mistä mä tykkäsin, tavallaan se elementti, että on rauhallista. Et se oli sellainen niinku tuttu, vaikka tämä muuta oli kaikki niinku vierasta. Sanotaan näin, että tuntui nyt, kun ylitettiin Atlantin. Onko näin? Yes. En uskonut lähteissä, että jään haikeasti kaipaamaan tätä Ruffea ja tätä matkaa. Voi kiitos hei. Oli kiva. Kiitoksia oikein paljon. Yes. Hei. Kiitos paljon. No. Vesitankkaus ja sitten seuraavaksi mennäänkin hakemaan polttoainetta. Aika vähän mennyt polttoainetta. Nyt ollaan päästy purjehtimaan. Mikko, terve. Tervetuloa. Kiitos. Susanna Vitäker, olen tässä näin. Oletko purjehtinut aikaisemmin? Ihan pikkutyttönä ollut kyydissä, voisi sanoa, että en juurikaan ole purjehtinut. Okei, eli sitten on hyvä juttu. Kyllä.
Se olisi kuule Noora, terve. Terve Noora. Jännittää. Hyvä. Hauskaa, mutta jännittävää. Tää tuntuu olevan sellainen yleinen trendi, että aina vähän jännittää aluksia. Meitä on kolme, yksi joutui peruuttamaan. Sain eilen peruutukseen, eli hän on sairastunut ja ei pääse mukaan. No niin, irrotus Inkoosta. Kello on 9.17, ollaan tosi hyvässä ajassa. Porukkaa heti kannella tekemässä hommia, eli nyt näyttäisi olevan täällä niin kuin ammattimiehistä täällä paikalla. Oikein hyvin menee. Nyt sulla on vähän silmät vuotaa. Pikkasen vuotaa, mutta ei se... Onko ilosta vai surusta? Ilosta, täysin ilosta. Mitäs Norppa Noora? Tää on niin ihanaa, tää on niin siistiä. Hyvin menee. Onko? On. Perillä on aina hauskaa. Ollaan tässä Väyräsuunnin väylällä ja meidät tulee vastaan kunnari Helena. Tällä jaksaa. Joo. Tällä kunnon satsi. Aika joo, iso satsi kyllä, no. Joo. Huisin jännää. Oikein siis mieletöntä. Vautsi, mikä kokemus. Oi. Kyllä tää on niinku ihmisen tekemistä. Nyt on hyvä. Tykkäät. Kyllä tää sopii mulle. Täällä aletaan lähestymään Tammisaarta. 1.5 mailia vielä. Mullekin uusi paikka ja keli on ollut aika kiva, vaihteleva, koneella ajettu ja nyt päästään Purjeella. Aika hyvää kyytiä, 7.3 solmu paras. Sen taisi vetää Noora. Tällä hetkellä siellä on vielä Mikko ruorissa, eli hän yrittää tämmöstä niin kuin viime hetken tämmöstä niin kuin nousua ykköspaikalle. Ihan siis ihan mahtavaa. Tosi, tosi mahtavaa. No hieno päivä takana. Tosi siistii, mutta nyt on pakko lähteä vähän riisuutua. Se kuulostaa hyvältä. Entäs täällä Suski? Ihan huippujuttu. Mä oon aina halunnut tehdä tätä ja ohjata tällaista venettä. Ja nyt tää kallistui sen verran, että oli ihan huippua. Ihan mahtava. Niin tässä tuntui sitten kallistuminen? Jännältä alkuun. Ei meidän usko riittää siihen, että se pysyy pinnalla, mutta joo. Pysyttiin. Kiitos. Mahtava reissu. Oli aivan siis ihan täyskin. Nyt ollaan Tammisaaressa. Perjantai-aamu ja aurinko paistaa aivan pilvettömältä taivaalta. Tänään on tulossa vene täyteen porukkaa. Itse asiassa on tulossa 3 naista ja sitten yksi toimittaja ja kuvaaja, joten meillä tulee aika tiiviit tunnelmat. Me ollaan siis menossa täältä Hankoon. Sinne on semmoinen 22 mailia, joka tarkoittaa semmoista ehkä 5 tunnin rupeamaa. Ajetaan ensiksi täältä Tammisaaresta tuonne etelään ja sitten napataan siinä alhaalla vasta Purjeita ja katsellaan miten lähtee menemään. Mutta hieno päivä tulossa. Tervehdys, Hauki Koira. Morjus. Tammisaaressa, onko tää sun majapaikka? Ei oo, ei. Mä tykkään kun kalastan nyt Raaseporin vesi. Mä oon kalastanut tää niin monta kymmentä vuotta, niin okay. On helppo mennä ihmisten kanssa kalaa sitten. Ja vähän jos tilanteet ja kelit vaihtelee, niin ei tarvi aina arpoa, että missä ne kalat mahtaa olla. Uusi Kuusamon räsänen, Helmi räsänen, Mika Vornanen väri. Ai ja sun on nimikko vai? On. Ei joo. Tää meni eilen kävi käytössä ja
Ja tää on kyllä ihan myrkkyä. Itse asiassa mä annoin sen uistimen sitten asiakkaille. Se tylytti kyllä, takamies tylytti etumiestä tuolla uistimella aika huolella. Edessä. Oikein mukavasti. Vaikka ei purjat ole ylhäällä. Ei jo vielä. Mitäs? Jännittää päästäänkö se hengissä ja selville tonne merelle päin. Todella kiva. Tykkäsit? Joo, tykkäsin. Suurkiitos. Ihana kesäpäivä. Hyvä kesän aloitus. Ihana päivä merellä. Tykästyin. Joo. Kerta kaikkiaan ihanaa. Kiitos mahdollisuudesta. Moido. Moikka, mä oon Mira. Ja mitäs tänään? Lähetäänkö merelle? Mitäs tänään? Lähetään merelle. Ilma on mitä parhain. No on. Semmoinen 20 metriä oli yöllä tuulta, nyt vähän rauhoittunut. Joo, se oli aikamoinen myräkkä. Jännittikö sua lähteä tänne? No vähän oli 4 aikaa, kun mä heräsin ja olin niinku tunnin suurin piirtein siinä valveilla, kun satoi ihan älyttömästi ja tuuli ja asuntovaunu heilu, niin oli vähän, että mihin mä oon taas lupautunut, että onko tässä mitään järkeä, mutta onneksi sitten muuttui. Sä oot ihan freshina täällä ja sulla on heti köydet kädessä niin kuin ammattilaisen otteen ja me lähdetään merelle. Joo, jes. Esa ottaa vähän siellä vielä ja sitten me nähdään Esa sitten Taavin tehtaalla. Taavin tehtaalla nähdään 6 tuntia. Jännittää! Ollaan nyt tästä tää Tuliniemen kohdalla ja suuntaan on kohti Taalin tehdasta ja aina vähän koneella tässä ensiksi ja sitten nostellaan purjeta jossakin vaiheessa. Olisiko se hyvä juttu? Jees, kuulostaa hyvälle. No niin, täällä mennään Mirran kanssa kahdestaan eteenpäin. Meillä oli vähän enemmän porukkaa tulossa, mutta nyt sitten jotain kävi tässä ja tuli tämmöistä pientä peruutusta. Ja nyt on Tulliniemi kierretty, ehkä semmoinen 7-8 metriä tuulta ja ajetaan koneella tonne vähän eteenpäin, yritellään ottaa sitä purjeta ylös, mutta näin se luonto muuttuu. Yöllä 20 metriä sekunnissa tuulta ja nyt sitten tämmönen täysin aurinkoinen, meri kimaltaa, hieno päivä tulossa. No niin, nyt tuulee. Miten menee? Kyllä, hyvin menee. Onko raskasta? Ei, siis tää on ihan mieletöntä. Ihan superii. Nyt pääsit pahimmasta jännityksestä eroon, niin pystyy vähän rentoutumaan. Joo. Pikkuin olemaan niin kuin loppusuoralla. Miltä mitkä fiilikset? Ihan mielettömät. Tämä on oikeasti niin hienoa. Siis niin kuin maisemat, sää ja siis niin kuin tämä koko laji on jotakin ihan käsittämättömän upea. Ja on ollut aika kova kilikin meillä tuossa. Miltä se on tuntunut? No siis aluksi oli ihan super, siis oikeasti pelotti, kun tämä rupesi kääntymään, mutta nyt tavallaan kun siihen on tottunut ja rupeaa ymmärtämään vähän, että miksi tämä tekee, mitä tämä tekee, niin tavallaan nyt se on niinku pystyy rentoutumaan ja tää on niinku oikeesti paljon hauskempaa näin. Miltäs tämmönen tuntuis niinku harrastuksena? No siis ehdottomasti. Nyt oli hyvä puska.
Oli tosi hauskaa sun kanssa, hei. Hei, kiitos samoin. Oli kyllä ihan mieletöntä. Kiitti, moido. Moido. Oikein hyvää huomenta. Kello on 7, ollaan tässä Taalin tehtaalla ja aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta. Tänään alkaisi matka kohti Turkua. Tänään on vähän pidempi matka, ehkä semmoinen 40 mailia. Tää odotellaan 4 vierasta, yhtä miestä ja 3 naista ja lähdetään sitten täältä päin kohti Turkua. Alku näyttää hyvältä, iltapäivällä alkaa sitten vähän tuulemaan ja sitten satamaan, joten pitäisi päästä pikaisesti liikenteeseen. Terve Esa. Moikka. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Heippa Lussi. Moi. Tervetuloa. Kiitos paljon. Miten menee? Ihan hyvin menee, vähän jännittää. Mä oon Niina, terve. Tervetuloa. Kirsi. Tervetuloa. Kiitti. Tuot lähetään. Yes. Huomenta, Saaristoradiosta. Terve, moikka. Morjesta. Kiva, tulit. Joo, mä tulin vähän katsomaan teidän lähtöä. Kuulostaa hyvältä. Joo. Joo, tässä on aiheeseen sopivia. Silverfishiltä vähän lahjaa. Oi tulee. Vitsi sentään, onpa upea. Merenneitoja löytyy mereltä. Pitäis mun niinku siirtyä korvakoruihin? No jos se tuntuu siltä. Sehän... Kyllä se alkaa tuntumaan hyvä, pikkuhiljaa. Hyvä valinta. Ihan mahtava homma, kiitos joo, paljon hei. Ei mitään. Tässä on yhdessä koko rannikko tämmönen purjehdushanke, jossa on tarkoitus purjehtia koko rannikon mitalta. Lähestytään Lövön siltaa, joka on tossa. Aika hienon näköinen ja mennään altaan ja kokeillaan mahdutaanko. Pahalta näyttää kyllä tällä hetkellä. Jännittääkö vähän? Ihan hirveesti, joo. Kai tässä on tää kaatokyli, ei kun mikä, ei kun masto. Hyvä, että on tämä kääpi. Hyvin menee. Oi, oi, oi. Ei hätää, anna piipata vaan. Hätä vaan. Nyt on kyllä tiukka sulla. On tiukka, mä vedän tästä. Vähän, joo, hyvin meni. Oikein hyvin meni. Yes. Yes. Vähän vielä, rauhoita tilanne. Hyvä. Vähän vielä, vähän vielä. Ja nyt Esa lähtee vähän nostamaan. Hyvin nousee. Vielä. Nyt kun ei jaksa enää, niin laitetaan vinssille. Vähän vielä. No niin, sitten luko kiinni, kun se on siinä. Jes, hyvä. Ja Kirsi kääntää pikkusen oikeelle, rauhassa. Oikein hyvin meni. Silloin kun tulee puuska, niin sehän pyrkii nostamaan tätä venettä ylöspäin. Silloin sun pitää pitää pikkusen sinne oikeelle, just tolla tavalla. Noin just. Joo, tuntuu tosi kivalta. Joo. Ja vauhtiikin on, näkee 6 solmua. Se on aika sepöt. No täällä aletaan nukkumaan jo. Mulla on nää ammattilaiset käsineet. Joo, kyllä ihan käsittämättömän makeet. Noita Volvo Ocean Race -tyypitkin, jos tuolla noisten kateelliset kyllä. Että... Nyt meni kyllä vähän aurinkopilveen, mutta tämmöstä tämä nyt on. Mutta sanotaan, että meillä on niin upea tuuli, ettei haittaa kyllä ei pätkän vertaa. Erikoisempi juttu! No niin, täällä mennään kohti Turkua ja siellä on ensikertainen ruorissa ja vauhtia melkein 7 solmua, että ei tää puri nyt niin hirveän vaikeeta ole. No niin, nyt lähestytään Turkua ja vettä sataa kohta perillä. Pari tuntia. Täällä näin. Mitä tälle purjehdus? Oikein ihanaa tää on. Onko? Tosi mukavaa. Tää on osa tätä purjehduksen iloa ja triemua. Kyllä, Pekkari, aivan täällä. Loistavaa tämäkin purjehdus. Menee vielä? Kyllä. Mitäs siellä? Ihan hyvin, vähän kosteita, mutta tosi hyvin mennyt kyllä. Täällä on, tää on ihan kiva keli, satanut viimeiset 2 tuntia oikein kunnolla. Ja onks meidän porukat vielä ihan elossa täällä?
No pikkasen alkaa olla kostea tästä parin tunnin vesisateessa olemisen jälkeen. Onko purjehdus kivaa? Mut on. Onko? On. Tänään on ollut hauska päivä. Hyvin pärjää. Hyvä. Entäs siellä? Hyvin menee. Toi kapteeni sanoi, että jos me valitet, me saadaan snapsit kolla laitetusta. Hieno reissu. Ihan kerta kaikkiaan. Lähtisin uudestaan. Haluan kiittää tätä loistavaa porukkaa. Ihan mieletöntä. Kiitos paljon. No niin, nam. Hyi! Oi hyi, mitä kamaa! Polttoöljyä!